Tällä hetkellä mä ajelen, arvatkaas missä? No aivan oikein, Helsinki-Vantaan lentoasemalla. RC390-sellä. Joo, näemme, että täytyy kääntyä ympäri. Eli hieman on kyllä hiljaista täällä terminaalilla. Siis joo, vähän hiljaista täällä ja aikamoinen työmaa näyttäisi olevan. Eli sitten vaan näemme takaisin päin. Katsotaas mihin täältä päädytään. Täällä on aikamoinen työmaa, mutta nyt on toisaalta hyvä rakennella, kun lentokentällä on vähän liikennettä. Se oli sellainen Helsingin lentoasema 3. kesäkuuta 2020. Oli aika autiota. Tällainen lyhyt nopsa pyörähdys vaan siellä, ei kai siinä. Palataan.